Välillä mä mietin, miten vähävaraiset perheet selviävät. Miten ne pärjää, varsinkin kun heillä on nuoret pojat ja tytöt, teini-ikäiset. Ne käy harrastuksissa, he tarvitsevat merkkivaatteita. On aika vaikeaa. Mä muistan vuonna 2015, 16, 17, siinä aikana kun minulla oli pitkäaikainen sairausloma, mä sain sairauspäivärahaa, vaimo oli koulussa, hän opiskeli kokkialalla. Molemmat saatiin vain toimeentulotukea. Toimeentulotuki ei riitä. Se ei riitä harrastuksiin, se ei riitä kaikenlaisiin kustannuksiin, mikä meidän perheessä oli. 2 teini-ikäinen poika, molemmat harrastaa jalkapalloa. Paljon kustannuksia. Se oli erittäin vaikea. Onneksi silloin kun mä olin työtilanteessa, mulla oli luottokortit. Mä käytin joka vuosi, mä vain luottokortilla maksoin jalkapallokustannuksia. Muuten toimeentulotyöllä ei ollenkaan, ei mitenkään ole mahdollista maksaa lasten harrastusta. Miten muut perheet pärjäsivät, en tiedä. En tiedä. Vieläkin tämä on mun kysymys. Miten vähävaraiset lähettää poikansa tai tyttärensä jalkapalloharjoituksiin tai muihin harrastuksiin? Mä en ymmärrä sitä. En tiedä onko päättäjillä on tietoa näistä asioista vai ei. Mä itse huomasin suurin osa vanhemmilla, jotka heidän lapset kävi harrastuksessa mun lapseni kanssa, suurin osa heillä oli paremmat autot, paremmat työpaikat, suurin osa ne oli töissä. Muistaakseni minä ja vaimoni, me oltiin työttömänä niiden porukassa. Muut vanhemmat kaikki oli töissä. Kaikilla oli hyviä autoja. Silti mä maksoin luottokortilla, että lapseni pääsee harrastuksiin, koska harrastus on niin tärkeää, että minun näkökulmasta, että pitää lainata sille. Kyllä pitää lainata. Harrastuksen kautta moni ihmiset, tuhansia, miljoonia ihmisiä on saanut töitä. Mä itse olen esimerkki. Minä harrastin kalligrafia siinä aikana, kun kesäisin tai kun mä tykkäsin taiteista, mä harrastin sitä. Pikkuhiljaa mä opin sen verran, että ihan opiskeluaikana joskus viikonlopuisin tai joskus arjessakin, arkipäivisinkin mä sain sellaisia toimeksiantoja, että kalligrafia auttoi mua. Mulla oli koko lukion aikana, mulla oli omat tulot. Mä ansaitsin niin paljon rahaa, että mä pärjäsin lukiossa itse. Me oltiin vähävaraisessa perheessä, mä oon kasvanut, mutta mä oon saanut aina. Mä oon tienannut aina sen verran rahaa, että mä voisin ostaa itselleni joskus siskolleni vaatteita. Eli harrastus on tärkeää, mutta Suomessa harrastus on niin kallista, että vähävaraiset ihmiset ei pysty maksamaan. Eli mun mielestä kaupungissa
kaupunki pitää auttaa vähävaraisia ihmisiä, että kaikki vähävaraiset perheet saavat lähettää lapset harrastuksiin. Eli nykyään saa jonkun verran tukea, eli lähes 200 euroa vuodessa. Se ei riitä. Mä oon melkein joka kuukausi maksan yli 200 euroa per lapsi. Kyllä se maksaa aika paljon. Eli olen sitä mieltä, että yhteiskuntaa pitää tukea sellaista perhettä, jotka tarvitsevat tällaista apuja. Muuten tulevaisuudessa yhteiskunta maksaa enemmänkin, että nämä lapset, että nämä nuoret saisivat työpaikkaa, selvisivät elämästä. Molemmat mun pojat harrastivat jalkapalloa ja nyt toinen poika on saanut työpaikkaa. Mä oon sitä mieltä, että hän fyysisesti hän on niin vahva, että aina selviää elämässä. Ja jalkapallosta on tullut vaikutusta. Vaikka hän on lopettanut ihan ammattikoulun aikana, mutta syy ei ollut taloudellinen syy, koska mä oon aina tukenut. Onneksi loppuvaiheessa mä sain sekä minä että vaimoni sai töitä. Mutta silloin kun me oltiin työttömiä, silloin ne harrasti jalkapalloa. Kyllä mun mielestä pitää auttaa sellaista perhettä. Pitää auttaa, pakko auttaa. Siksi mä oon ehdolla.